Hyvää lounasta edeltävää aikaa kaikille munkin puolesta. Ne on tosiaan Niemisen Juha Digital Workforceilta ja mulla on täällä Johanna Hussilta seurannani. Hei kaikille, hienoa olla täällä ja oikein mukavaa tapahtumapäivää omastakin puolesta. Joo, Johanna on meidän päivän stara tässä esityksessä, eli fokusoidaan meidän erikoissairaanhoidon ratkaisuun, mikä ollaan rakennettu yhdessä Hussin kanssa. Mä alustan pikkusen Digital Workforcein näkökulmasta, että missä isossa kuvassa mennään ja mitä meidän tuottavuusselvityksen tuloksina on tullut ja mistä tämä 3 miljardin euron potentiaali myös tulee. Ja ihan tällä kevennyksenä voin sanoa, että luku on iso, jopa niin iso, että meidän markkinointi eilen oli itse päättänyt muuttaa sen 3 miljoonaksi euroksi, mutta onneksi saatiin professio päivittämään vielä luvut oikeiksi ennen esitystä. Digital Workforceista nopeasti niille, ketä meitä ei tunne. Me ollaan yli 200 hengen prosessiautomaatiotalo. Toimitaan kansainvälisesti, isoimmat markkinat on Pohjoismaat, Britit ja Jenkit. Ja me ollaan keskitetty aidosti prosessiautomaatio. Suomessa ja myös kansainvälisesti terveydenhuolto ja sosiaalihuollon liiketoiminta on se meidän ydinliiketoiminta tällä hetkellä, nopeiten kasvava, tärkein segmentti. Koskee myös brittejä, tehdään paljon NHS:n kanssa yhteistyötä, samoin Jenkeissä eri privatoimijoiden kanssa. Suomessa, jos mietitään sosiaali- ja terveydenhuollon bisnestä, niin meillä on 3, voitaisiin sanoa tämmöistä fokusaluetta. Yksi on laajat palveluautomaatiot, prosessiautomaatiot, mistä tänään puhutaan. Sitten meillä on asiakaspotilastietojärjestelmien migraatioihin ja käyttöönottoihin liittyvät datamigraatiopalvelut, mikä on erittäin iso tällä hetkellä. Ja 3. ehkä tulevana tähtenä sitten tekoälyagentit. Ja niiden osalta me uskotaan, että se tulee mullistamaan aika paljon myös terveydenhuollon prosessiautomaatiota. Ja ihan kuriositeettina voi sanoa, että yli 5% meidän globaalista henkilöstöstä tällä hetkellä keskittyy puhtaasti AI-agentteihin ja niiden kehittämiseen. Jos me mennään sitten aasinsiltana tähän tuottavuuspotentiaaliin ja tuottavuusselvitykseen. Me teetettiin ulkopuolisilla konsulteilla viime vuoden aikana tuottavuusselvitys 4 hyvinvointialueelle. Meidän tavoitteena siinä oli ymmärtää, että mitä soveltuvia alueita olisi, missä on niitä tuottavuuspotentiaalia ja etenkin, että miten hyvinvointialueet itse näkee sen prosessiautomaatioiden mahdollisuudet heidän alueillaan. Ja jos mennään eteenpäin, niin siellä haastateltiin 125 ihmistä 4 hyvinvointialueelta, 61 johtoryhmän jäsentä ja heidät haastateltiin ihan henkilökohtaisesti. Ja tämä data perustuu puhtaasti siihen tulokseen, mitä heiltä saatiin. Jos katsotaan tuolta kalvolta heidän omia arvioitaan, eli tässä on johtoryhmän jäsenten omat arviot siitä, että kuinka iso potentiaali heidän hyvinvointialueellaan on prosessiautomaatiolla mahdollisesti saavutettavissa. Ja nyt puhutaan tosiaan tuottavuuspotentiaalista. Ja nyt itse asiassa liittyen tähän äskeiseen keskusteluun liittyen priorisointitarpeista ja muista, niin mun mielestä se iso kysymys tässä ei ole, että onko se 3 miljardia oikea luku vai onko nämä prosentit täsmälleen oikein, vaan se, että hyvinvointialueiden johdossa on aidosti uskoa siihen, että meillä on mahdollisuus kasvattaa meidän tuottavuutta erilaisilla teknologisilla automaatioratkaisuilla erittäin merkittävästi. Ja jos katsotaan vielä hallinto- ja tukipalveluita, mikä on ollut ehkä se lähtökohtainen monissa keskustelussa, niin tämä viesti on se, että sama potentiaali lähes kaikissa näissä eri alueissa, on sitten perusterveydenhuoltoa, erikoissairaanhoitoa, sosiaalihuoltoa tai sitten niitä hallinto- ja tukipalveluita. Sen lisäksi, että selvitettiin sitä, että kuinka vahva se usko on siihen potentiaaliin, niin käytiin läpi aika paljon myös sitä, että mitä ne konkreettiset soveltamiskohteet on. Ja meillä kerääntyi useita kymmeniä eri soveltamiskohteita, ja niistä johtoryhmät nosti 7 isointa aluetta esille. Ja siellä yhtenä alueena on kroonisten ja pitkäaikaisten sairauksien hoitoprotokollat, ja siitä meillä on nyt hyvä esimerkkikeissi tässä kanssa, että miten hoitopolkuja aidosti voidaan edistää. Meillä ei ole tänään aikaa eikä tarkoituskaan mennä tähän kyseiseen tutkimukseen syvemmin. Me mielellään kerrotaan siitä meidän standilla. Tässä esityksen viimeisellä slaidilla tulee QR-koodi, mistä pystyy myös lataamaan kyseisen raportin laajemman version. Ja mielellään toki siitä kerrotaan ja avataan tarkemmin kaikille halukkaille. Mutta me ajateltiin, että sen sijaan, että mennään tosiaan tätä selvitystä läpi, niin prosessiautomaation
ymmärtäminen ja se hyötyjen ymmärtäminen on kaikkein helpointa ja aidon konkreettisen tosielämän keissin kautta. Ja sen takia meillä on Johanna Hussilta kertomassa. Ja meillä on nyt melkein vuoden ollut automaatio käytössä, eikö näin, Johanna? Kyllä, juuri näin. Eli nyt mekin odotamme erittäin mielenkiinnolla sitä, että minkä tyyppisiä tuloksia me ihan aidosti ollaan tällä prosessiautomaatiolla saatu. Niin Johanna, ole hyvä. Kiitos. Vaihdetaanko Yes. lennosta? Lähdetään liikkeelle siitä, että yli 90% potilasvirran tehtävistä voidaan automatisoida soveltuvin potilasryhmin, saavuttaen tuottavuutta, kustannussäästöjä ja hoitojonojen ehkäisyä. Mutta käydään alkuun läpi meidän kuvaus esimerkkipotilas Elsasta. Elsa sairastui, hänen taudinkuvansa määriteltiin, hän sai taudinmukaista hoitoa ja hän on nyt seurantamuotoisessa hoidossa HUSissa. Kerran vuodessa Elsa saa itse ajanvaraustiketin varata kontrollikuvantamisensa. Hän varaa sen kuvantamisen, käy kuvantamisessa ja tuloksen ollessa täysin neutraali eikä vaadi jatkotoimenpiteitä, hän saa tekstiviestillä tästä tiedon. Samassa yhteydessä Elsalta kysytään, että haluatko kontrollivuoteesi kuuluvan vastaanoton vai valita olla yhteydessä, mikäli oireita ilmenee. Elsan ollen täysin oireeton, hän valitsee olla yhteydessä tarvittaessa. Ja useampi vuosi on kulunut samalla kaavalla Elsan voiden hyvin ja ollen täysin turvallisessa hoidossa. Ja miksi me kerromme tämän esimerkin? Ministeri aloitti aamulla, että on erityisen tärkeää tulevaisuudessa arvioida, mihin resursseja käytetään. Ja tässä ratkaisussa resurssia on nimenomaan arvioitu hyvin tarkkaan. Ihmisen tekemää työtä tehdään siinä kohtaa, kun erikoislääkäri asettaa Elsan hänen yksilölliselle hoitopolulleen. Ja toisena radiologin työtä tehdään kuvantamisten ja rakenteisten kuvantamislausuntojen ympärillä. Useita vuosia voi vieriä siten, että kaikki muu toteutuu automatiikalla. Muuta ihmistyötä ei tässä ratkaisussa tehdä. Ja tosiaan siinä, missä väestö vanhenee, resurssit eivät kasva samassa suhteessa. Edeltävässäkin puheenvuorossa todettiin, että on tarve uudistua. Ja tämä uudistuminen on yksi ratkaisuistamme tähän haasteeseen. Ja tuemme enemmissä määrin nimenomaan kysynnän ja saatavuuden kohtaavuutta digiratkaisuihin. Entä mitä sitten tosiaan tavoittelimme? Me tavoittelimme yksilöllisiä automatisoituja potilasvirtoja. Me tavoittelimme arvoa tuottavaa hoitoa potilaalle, tuottavuutta potilaiden itseajanvarauksista ja tuottavaa ja turvallista potilasvirtaa. Ja nyt päästäänkin siihen alun jälkeen varmasti seuraavaan kiinnostavimpaan osuuteen, eli mitä me saavutimme. Yli 95% potilasvirran tehtävistä tosiaan toteutuu tuottavasti automaatioilla. Kun me kysymme potilaalta, mikä tuottaa sinun hoidollesi arvoa, osallistamme potilaan siihen. Tuloksena 49% potilaista on valinnut olla yhteydessä, mikäli oireita ilmenee. Tämä tarkoittaa yli 1000 vapautuvaa vastaanottokontaktiresurssia vuodessa yhdeltä potilasryhmältä. Me tosiaan olemme saavuttaneet säästöjä puhelinkontaktien ja peruutusten vähenemisestä ja henkilötyövuosista. Meillä on puhelinkontaktit vähentyneet noin 30%, peruutuksissa huomattava väheneminen ja henkilötyövuosia on voitu joko kohdistaa sinne aktiivihoitojen puolelle ja hoidon järjestelyyn, missä ruuhkaa ja tarvetta on, sekä ihan henkilötyövuosisäästöjä on tavoitettu. Ja
tosiaan me olemme onnistuneesti siirtäneet 95% potilasvirrasta tämän ratkaisun piiriin, eli automaatioilla tuettuun potilasvirtaan. Ja mainittakoon vielä tuohon ensimmäiseen tavoitteeseen, jossa yli 95% tehtävistä toteutuu robotiikalla, että näitä tehtäviä on vajaa 7000 kuukaudessa. Ja kohti oikeastaan sitä katsetta tulevaisuuteen. Eli tulemme jatkossakin tavoittelemaan ja keskittymään siihen, että toteutamme arvoa tuottavaa potilashoitoa digiratkaisuilla tuettuna. Keskiössä hyvin vahvasti on nimenomaan nyt prosessinomainen yksilöllinen hoito. Se, että me osallistamme potilaan päätöksentekoon ja oman hoidonsa järjestelyyn ja nimenomaan teemme sen tuottavasti. Kiitos. Hieman ehkä aikaa edellä, mutta sitäkin enemmän mahdollisuutta kysymyksille. Moikka, säkin tulit. Moi! Loistavaa. Tuli imussa, niin kuin tässä on kuulunut tulla. Kyllä, aivan. Hei, kiitos. Aivan loistava puheenvuoro ja esitys. Miten te näette, että miten tämä näyttäytyy sitten nimenomaan potilaille, palveluiden käyttäjille? Miten tämä avautuu sinne vai näkyykö millään tavalla? Kiitoksia. Jatkanko minä? Joo, jatka ihmeessä. Kyllä, me tosiaan tavoittelimme sitä, että tämä muutos ei näy potilaille. Se, mitä me pystymme sanomaan, on se, että meidän palautteissa ei ole muutosta huonompaan ja nimenomaan tämä muutos ei ollenkaan ole noussut palautteissa. Eli se tavoite, että tämä ei näy potilaille, on saavutettu. No entä ammattilaisten näkökulmasta? Minkälaista diginatiivisuutta se vaatii, että ammattilaiset pystyvät hyödyntämään tavallaan Nyt sanon rohkean lauseen, josta sanoisin, että näin tyytyväisiä ammattilaisia ei ole ainakaan tässä kokonaisuudessa aikaisemmin ollut. Se on aika paljon sanottu. Se on hyvin paljon. Miten tultiin tähän tilanteeseen? Toki tämähän on ollut hyvin suuri toimintamallin muutos kaiken kaikkiaan. Se on, muutosta on tuettu alkujaan. Toki herättänyt sitä, että sekä puhutaan lääkäriresurssista, puhutaan hoitotyön resurssista, että mitä tämä käytännössä tarkoittaa. Se on jännittänyt, se on pelottanut, mutta lopputuloksena ammattilaiset ovat hyvin tyytyväisiä. Millaisia pullonkauloja siellä on, mitä pitäisi vielä päästä purkamaan, jotta saataisiin vielä niitä askelia eteenpäin? Onko siellä mitään pullonkauluja? Erinomainen kysymys. Sanotaan näin, että ne tavoitteet, jotka asetimme, ne saavutimme, ne myös jopa ylitimme. Se ei tarkoita sitä, että kehitettävää ei olisi, lisämahdollisuuksia ei olisi, me tunnistetaan niitä mahdollisuuksia. Ja toki täytyy muistaa, että niin kuin digikäyttöönotot on aina digikäyttöönottoja. Tässä on rakennettu ja luotu täysin uutta. Siltikin tämä on mennyt erittäin hyvin. Niin digikäyttöönotot, nehän ovat sellaisia helppoja ja sujuvia, eikö Juuri näin, mutta tämä on mennyt erittäin hyvin. Loistavaa. Juha, näkyykö sun mielestä sellaista, että meillä julkinen sektori, mä nyt tulkitsen rohkeasti ja saatte kumota, että voin hyvin olla väärässä, niin siellä on ollut sellaista tiettyä ehkä arkuutta verrattuna yksityisen sektorin toimijoihin lähteä kokeilemaan, niin ollaanko me tässä menossa eteenpäin tai miltä se susta näyttää? No varmasti. Ja ehkä sinänsä, jos miettii tätä meidän esitystä ja tuottavuusselvityksen tuloksia, niin se mikä on positiivista uskoon hyvinvointialueella siihen, että automaatiolla voidaan saavuttaa tosi isoja. Ja nyt ehkä mä peräänkuulutan semmoista uskallusta lähteä johtamaan sitä muutosta ja myös sieltä hyvinvointialueiden johdosta alaspäin, että saadaan oikeasti tämän tyyppisiä ratkaisuja, mitä HUS on nyt tehnyt ja pystytään osoittamaan, että siellä on todella isoja tuottavuussäästöjä. Niin se on ehkä se next steppi sitten ja ehkä privaattipuolella on ollut ehkä enemmän sitten niitä kannustimia myös lähteä tekemään sitä automaatioa enemmän kuin siellä julkisella puolella. Välillä tuntuu, kun sote-alan ammattilaisten kanssa puhuu, että palvelun tarjoajia on aika paljon, että sitten että mistä löytää se oikea kumppani. Miten sitä kysymystä kannattaa tarkastella? Minkälaisiin asioihin keskittyä? No siis hyvä ja haastava kysymys, mutta sanotaan näin, että kyllä mä sanoisin, että jos puhutaan vaikka prosessiautomaatiosta tai datamigraatiosta tai muista palveluista, missä me ollaan mukana, niin miettiä se, että mikä se todellinen osaamistarve on.
Että se, että jos teknologia on vaikka robotiikkaa, niin se ei välttämättä tarkoita, että mikä tahansa robotiikkatalo osaa sen kyseisen use casen rakentaa tai kenellä on terveydenhuollon osaamista miettiä sen määritys tai tukea sitä omaa tiimiä siinä prosessin mallinnuksessa. Että se, missä me ollaan otettu aika vahvakin etukeino on se, että meillä esimerkiksi Suomen organisaatiosta taitaa pyöreästi 20% olla terveydenhuollon ammattilaisia tällä hetkellä, kenellä on kliinistä taustaa, jotta he pystyvät ihan aidosti tukemaan asiakkaita. Oli sitten kyse tämän tyyppisistä prosessiautomaatioista tai sitten vaikka datamigraatiosta. Ja se on varmaan aika tärkeää, että siellä on molemminpuolista ymmärrystä, mutta kyllähän tämä Johanna vaatii aika paljon myös sieltä ostajan puolelta, että puhutaan vähän sitä nörttien kieltä, jos näin voi sanoa. Kyllä meillä tässäkin projektissa on kytkeytynyt niin prosessiosaamista, asiakaslaatuosaamista, kliinisen puolen osaamista toimittajalta, robotiikkaosaamista ja yhtä lailla ehkä jatkona tulee muuttamaan myös niitä osaamistarpeita tulevaisuudessa. Tulee olla enemmän robotiikka, tekoäly, määrittely, digiratkaisuosaamista, joko niin kuin osaamisen kehittämisellä tai ihan niin kuin, muuttaen lähtökohtaisesti sitä, että minkälaisia rooleja tehdään. Oikein paljon kiitoksia erittäin rohkeasta, innostavasta ja kannustavasta puheenvuorosta teille. Juha Nieminen ja Johanna Pakarinen. Kiitos teille. Kiitos.